Yes, eli meillä on 4 Word-tehtävää ja tehdään ne erikseen ohjeistuksen mukaisesti. Tässä meillä on nyt siis ensimmäinen Word-tehtävä ja tältä oikealta puolelta löydämme ohjeistuksen ja sitten vasemmalla puolella on tiedosto, jota lähdetään muokkaamaan ohjeistuksen mukaisesti. Eli avataan tiedostovinkkarit, joka mulla on tässä vasemmalla. Ja ensimmäisenä on tarkoituksena siirtää nämä kappaleet kuvanmukaiseen numerojärjestykseen siten, että 1 on ensimmäinen ja sitten 5 on viimeinen. Tämä menee niinkin yksinkertaisesti, että Ctrl-C-llä kopioidaan kappaleesta, Ctrl-V-llä liitetään. Kuten täällä nähdään, niin tämä on ykköskohta, ensimmäinen kappale. Ctrl-C, voidaan poistaa se. Ja siirretään se tänne kärkeen. Näin. Seuraavana täällä näkyy 3 ja 2 on väärinpäin, eli nämä 2. Otetaan tästä vaikka tämä 3, korjaan 2, Ctrl-C ja lisätään se tuohon 3 eteen, niin nyt nekin on oikeassa järjestyksessä. Sitten vielä täältä perältä, niin 4 ja 5 on väärinpäin, joten kopioidaan jälleen tuosta 4 Ctrl-C:llä ja liitetään se tuohon Ctrl-V:llä. Noin, nyt meillä on oikeassa numerojärjestyksessä nämä kappaleet. Seuraava kohta onkin sitten, että tavuta teksti ja tasaa tekstin oikea ja vasen reuna. Selvä. Eli kopioidaan koko tämä teksti. Onnistuu myös Ctrl-A:lla. Ja sen jälkeen haetaan täältä tasa, eli Ctrl-J, tasaa teksti vasempaan ja oikeaan reunukseen. Noin. Seuraava kohta on tavuta teksti. Avaan tämän sen ajaksi kokonaan, niin löydän sen ripeämmin. Täällä tavutus. Ja käytetään tuossa automaattinen. Noin, nyt meillä on tavutettuna tämä teksti. Asetetaan vielä noin tuohon puoliksi. Mennään sitten seuraavaan kohtaan. Suurena otsikoiden fonttipiste-koko on 16. Selvä, eli otsikot, tässä meidän pääotsikko. Ja sitten voidaan kontrollia painamalla vielä täältä maalata nämä 2 väliotsikkoa. Ja sitten vaan laitetaan fonttiin 16. Sitten halutaan vielä kursivoida jokainen otsikko ja alleviivata ne. Eli Ctrl-I kursivoi ja sitten alaviivauksia joudunkin täältä lunttaamaan, eli Ctrl-U. Noin, nyt on otsikot fonttikossa 16 kursivoituna ja alleviivattuna. Sen lisäksi tässä lukee vielä, että vinkkarit on tallennettu Wordin vanhassa muodossa. Tallenna nyt valmis asiakirjasi Wordin uudessa muodossa nimellä tehtävä 1. Eli ei muuta kuin tiedosto tallennan nimellä ja täällä näkyy .doc ja halutaan se uuteen, joka on merkinnällä docx, niin valitaan se. Ja sen jälkeen vielä nimetään tämä halutulla tavalla, eli tehtävä 1. Ja tallenna. Siinä tehtävä 1. Ykköstehtävä on nyt taputeltu ja siirrytään tehtävään numero 2. Täällä meillä on tehtävä 2 tehtäväanto, eli laadi taulukko mallin mukaan, muotoile taulukko oheisen mallin mukaan. Käytä taulukkotyylejä. Tallenna tiedosto nimellä tehtävä 2.
Yes, eli ensimmäiseksi lähdetään vaan liittämään tuonne meidän Word-tiedostoon taulukko, jota näyttää olevan 4 kertaa 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eli 4 kertaa 7 taulukko. Tänne lisäosioon ja sitten tehdään tästä 4 kertaa 7 kokoinen taulukko. Näin. Seuraavaksi lisätään tänne nämä otsikot vasempaan reunaan ja sitten otsikot tuonne yläreunaan. Ja ne on selkeästi polderoitu. Eli Ctrl B ja sitten vuosiluvut ensin sinne. 1995. Ja 2015. Ja sitten tänne vasempaan reunaan Eurooppa, Pohjois-Amerikka, Afrikka, Etelä-Amerikka, Aasia ja Oseania. Näin. Sen jälkeen sitten vielä täytellään nuo numerot tuohon taulukkoon. Jatketaan siitä, kun mä oon siihen saanut. Yes. Nyt on numerot täytetty taulukkoon ja sitten niin kuin täällä mallissa näkyy, niin halutaan vielä, että tämä meidän taulukko, niin tekstit siellä on keskitetty ja näin. Seuraavaksi halutaan eroon noista ylimääräisistä reunaviivoista. Ja voidaan ensimmäiseksi ottaa täältä ei-reunaviivaa. Tänne jää tämmöinen katkoviiva, mutta tulostaessa sitä ei näy. Se on vähän niin kuin tässä työskentelyvaiheessa vaan esillä. Sen jälkeen lisätään tuohon ylimpää alareuna ja yläreuna ja sitten vielä tänne Oseania alle alareuna. Näin. Sitten nähdään, että siellä on selkeästi värejä, jotka meiltä puuttuu. Niin tehdään niin, että nämä sarakkeet, jossa on tuo, tai rivit, jossa tuo väriä on, niin maalataan ne. Ja kun meillä on täällä nämä maalattuna, niin right-klikkaamalla saadaan täältä tämä täyttötyökalu tai sävytys esiin. Tuossa tämmöinen haalea väri, niin haetaan tännekin joku vastaava, vaikka tuollainen. Ja sitten meillä on vielä tekstit eri värillä kuin tuossa esimerkissä, joten otetaan täältä näin ja valitaan siihen joku tummempi, vaikkakin tuo. Noin. Seuraavaksi me halutaan vielä mikäs oli viimeinen kohta. Jep, vaihta näiden reunaviivojen värit. Miten me saadaan nämä reunojen värit muutettua, niin valitaan tämä meidän taulukko
Sen jälkeen tänne tulee tämmöinen kuin taulukon rakenne. Tästä voidaan vaihtaa kynän väriä. Otetaan tuommoinen tumma väri. Ja sen jälkeen tällä kynällä vaan klikataan tuosta nuo haluamamme reunat. Ja näin. Nyt meillä on tätä esimerkkitaulukkoa hahmotteleva oma taulukko. Värit ei nyt ole aivan identtiset, mutta täyttää nuo samat tarpeet kuin tuo esimerkkitaulukko.